Hyvää huomenta. Tänään ajattelin tulla sanomaan pari sanaa yhteiskunnasta. Tämä aihe on ollut mulla jonkun verran tässä pinnalla jo, tai jonkun aikaa. Ja mä kuvasinkin itse asiassa yhden videon jo tästä aiheesta joku aika sitten, mutta mä en julkaissut sitä, koska tämä on niin laaja aihe, että mä oon niinku vähän miettinyt sitä, että miten saisi sille lyhyesti sanottua, ja lyhyestihän sitä niin kuin ei saa oikeastaan sanottua, vaan se on semmoinen aihe myöskin, mikä niin kuin jokaisen pitää itse tutkia, että sen ehkä ymmärtää parhaiten. Ja no niin kuin kaikki pitää tietysti aina tutkia itse, että ymmärtää parhaiten, mutta kuitenkin, mutta joku kuitenkin on niin kuin semmoinen juttu, että haluan tämän nostaa esille. Tämä ajatus on lähtenyt siitä, koska mä oon viime aikoina nähnyt niin paljon tätä tämmöistä, että nostetaan näitä yhteiskunnassa olevia epäkohtia esille paljon ja ollaan silleen, että no kaikki on ihan päin peetä ja onko ne meidän päättäjät tyhmiä ja hallitus pitää kaata ja kaikkea tällaista. Niin tämä on kaikki täysin turhaa siinä mielessä, että yhteiskuntaa ei pysty muuttamaan hyväksi. Se on täysin mahdotonta. Se on hyvää työtä tehdä tuommoista asioiden esille nostamista, koska se herättää ihmisiä siihen yhteiskunnan tilaan, mutta se, että me yritetään muuttaa ja jollain lailla vaikuttaa siihen yhteiskuntaan, niin se on ihan täysin illuusio, että se ei ole mahdollista, eikä se ole koskaan ollut mahdollista, eikä se tule koskaan olemaan mahdollista, koska yhteiskunta on illuusio-ohjelma, joka perustuu mustaan magiaan ja uhrimagiaan. Sitä ei pysty luomaan hyväksi. Sen tarkoitus on ottaa energiaa, sen tarkoitus on viedä ihmisten sielun energiaa, viedä loppuun. Siitä johtuu myös se, että nykyään on niin, kun nämä kollektiiviset värähtelytasot nousee, niin nykyään tulee niin paljon niitä semmoisia loppuun palaamisia ja burnoutteja ja tämmöisiä. Se johtuu täysin tästä, koska niin on tarkoituskin. Niin on tarkoituskin. Ne on sielun kokemuksia siitä yhteiskunnasta, mitä se tekee. Ja se vie energian. Ja niin on tarkoituskin. Yhteiskunnan tarkoitus on oikeasti niin hullulta kuin se kuulostaakin, koska meitä on niin aivopesty siihen vaikka hyvinvointiyhteiskuntaan. Sen tarkoitus on oikeasti tuhota ihminen alun perin. Viedä se energia. Tämän nyt haluaisin vaan tulla niinku sanomaan siihen liittyy niin paljon, että sitä ei pysty edes tällä yhdellä videolla avaamaan, mitä kaikkea siihen liittyy. Mutta siihen liittyy niin kuin kaikki nämä yhteiskunnan niin kuin palvelut ja miten ihmisiä koukutetaan näihin ohjelmiin. Rahat, palvelut, politiikat, kaikki nämä järjestelmät ja systeemit, ne niin kuin linkittyy tähän. Ja siellä sitten sieluja pyöritetään ja viedään niistä energiaa, jotta ne pystyy nämä ohjelmat pyörimään. Niin se on aika rajuakin jopa sitten, kun sen niin kuin oikeasti itse ymmärtää. Mutta hyvät uutiset on se, että nämä kaikki ohjelmat on mahdollista purkaa, jos haluaa. Ja tällä hetkellähän myös siihen niin kuin pakotetaan siis hyvin paljon ihmisiä. Että tulee näitä irtipäästöjä niin paljon, että on niin pakkokin alkaa itseänsä irrottelemaan niistä, jos haluaa vielä elämää jatkaa ja pysyä hengissä. Niin se on tietysti hyvä asia. Mutta joo, tää nyt oli tämmönen lyhyt video tästä, että yritetään muuttaa, tehdään adresseja, kansalaisaloitteita ja kaikkea tällaisia, niin ne on ihan täysin turhaa.